Vähän vaikea kuvattavaa, mutta yritetään tästä nyt vasten aurinkoa. Eli näette mitään muuta, joko koneja siellä täällä, jonkin verran tuommoista kurasta huonoa tietä, vettä kaikkea. Tää on niinku suo alue ja suunnattoman iso, siis tää mittasuhde on aivan käsittämätön. Eli otetaan nyt sitten vähän tätä yleiskuvaa tässä. Eli nyt on keskeinen elementti tässä kuvakulmassa se, että on sanottu, että nämä on pelkkiä pressukatoksia, ettei näitä tehdä kovin mitään. Ja, mutta katsokaa, millaisia määriä esimerkiksi lämpöputki. Siis tämä on niin kuin näkee, kaukolämpöhön liitetään tämä järjestelmä, että nämä on kaukolämpöputkia valtava massiivisia, että kyllä lämmitettävä pinta-ala rupeaa löytymään. On aivan turha puhella, että nämä on pressukatoksia. Nämä on ihan selvästi niin kuin kiinteitä, ja niin kuin sanoisin, niin nämä on tosiaan plutoniumvarikkoa. Tuolla näkee jonkin verran kalusta. Tätä mittasuhdetta on aivan käsittämättömän hankala pistää tähän, mutta kyllä tässä nyt jotain vihjettä saa, missä niin kuin mennään. Eli tässä ruvetaan puhumaan tosiaan semmoista hankkeista ja määristä, että ei niin kuin mitään. Eli tähän järjestelmähän kuuluu nyt sitten monenlaisia määriä. Selitän nyt tosiaan sitten vähän myöhemmin. Pikkasen tästä liikennejärjestelystä, eli tuo paikka, missä me tultiin, se on umpikuja, ja siellä ei ole minkäännäköis varsinais kääntöpaikka. Ja esimerkiksi niin kuin auton jättäminen tässä, niin kielletty ajosuunta. Siinä on muitakin kieltoja ollut. Täältä löytyi sitten materiaalia. Tässä on kyllä kääntöpaikka, mistä voi niin kuin periaatteessa kuvata, mutta niin kuin näkee, niin täällä on linja-autolle vain, siis kielletty ajosuunta linja-autolle sallittu vaan. Ja sitten tämä on niin kuin katkaistu, tämä ei ole niin kuin missään yhteydessä on varsinaiseen työmaahan. Ja näkee jo ensimmäisiä rakennelmia, siellä on kalustoa jonkin verran. Täytyy mennä katsomaan, onkohan siinä tuolan kaivinkoneen töissä. Eli tämä kuuluu siihen Humppila maailman suurin paha lentokenttähän. Se on 3150 metriä pitkä. Humppilan kunnanjohtajalle annettiin 1 000 000 ja sakkouhka siitä, että ei saa kertoa, mitä täällä niin kuin tapahtui. Tämä kuuluu Loviisa Humppila Olkiluoto Posivan ydinjäteonkalo. Rauma satama. Nyt tähän kytketään nämä venäläiset, nämä Pyhäjoen systeemit mukaan. Siitä tulee oma plutoniumvarikko. Tämä on amerikkalainen ylikansallinen imperium. Miksi ainoa firma hoitaa tätä systeemiä? Tässä on hyvin tyypillistä se juurettua noin. Mitään tietoa. Ja tosiaankin tämä video, mitä mä nytkin teen, niin tämä on ihan ensimmäinen video koko maailman historiassa, kun tästä alueesta ylipäätänsä kertoo yhtikäs mitään. Ja huomaatte, että tässä on erittäin paljon panostettu juuri tähän, että tänne niin kukaan pääsee, täällä ei kukaan kerro, täällä on kielletty ja kyltä. Ja täältä niin on riskillä koko aika, jopa autoparkitkin on ihan mahdottomaksi tehty. Ja jatketaan. Eli tämä vuoden omerta rupesi harmittamaan sen verran. Käydäänpäs nyt ihan tramppamassa täällä laittomasti täällä alueella ihan vaan malliksi, että kyllä täällä niinku tosiaankin. Tätä oli vuoressa lattia heti kun mä tein tästä ensimmäisiä raportteja tästä asiasta, niin kolme niin kuin, koko sivun aukeama oli Satakunnan kansassa ja Länsi-Suomessa. Ja tää on pidetty siihen asti sellaiset, että heti kun mä rupesin aukaisemaan tätä omerta, tätä ruvettiin heti tuonaan, niin sen jälkeen julkisuuteen. Ja sitä niissä informaatiota, just nimenomaan tätä plutoniumhommaa, mitä tähän liittyy, niin sitä tässä salataan systemaattisesti. Tämä on kyllä, ja tämä on uskomaton, tämä, tosiaan, tämä firma on puristettu tähän väliin, että saa näkin kuinka kauan senkin siedetä olla tässä. Mutta se on ilmeisesti kuitenkin aktiivitoiminnassa. Kovin aggressiivista vartiointi täällä ei näitä olevat, vaikka mäkin tässä liikuskelen. Niin sähköjä tulee. Sitä on mainostettu, että TVO-toiminta tänne sähköt. Se oli heti, eli just tämä plutonium kykkös, niin tämä on heti niin kuin ensimmäiseksi siinä kuvassa mukassa. Niin kuin, tosiaan kaikki maantiet on katkaistu, niitä on, ne onkin sulutettu ja estetty täältä joka puolelta, että ei tämän niin kuin kovin paljon pääse. Tämä on niin kuin siis ihan leimallista tässä, eli tämä on nyt sitten näkee vähän missä paikassa ollaan, eli tämä on Hevossuon jäteasema.
tää vanha tai toimiva kaatopaikka Raumalle. Yksityistie. Siellä on rautatie. Nyt me skannatan tässä nyt nähden tänne aukealle, että mitä se niinku asemoitu siihen. Eli rautatie tulee niinku tuolta päin. Ja Rauma on niinku mennä niinku tonne päin. Ja tässä näkee hyvin, että tuo noin. Tässä vaiheessa ei tehdä mitään muuta kuin valtavan kauheat tasaiset alueet. Ja tää on tosiaankin niin tämmöstä lähes suota, mihin tähän pistettiin. Ja nämä alueet on 650 hehtaaria on se, mikä yksi virallinen tieto. Nyt on lehdessä disinfonoitu, puhuttu jostain 16 hehtaaria alueista ja niin edelleen tämmösiä. Mutta se tulee jatkumaan aivan mielettömän ton rautien toisen puolen kauas. Että kyllä tässä niinku, kyllä tämän, nämä mittasuhteet, nämä on, että tätä ei voida sanoa, että tämä on maailman suurin ydinjätteen välivarastointikenttä. Logistiikkakeskus nimenomaan. Eli nyt ollaan rautatiellä. Tämä rautatie muutettiin sähköiseksi tässä ihan muutama vuosi sitten, just tätä hanketta varten. Raumalle ei varsinaisesti, että junaa tuleekaan muuta kuin tämä siis henkilöstöliikennettä. Tuossa näkee harvinainen kuva. Siinä on pistorautatie ja sekin on tuolla oudosti katkaistu. Tää on niinku peipohjas, tulee tuolta ja sit se menee Raumalle tonne noin. Ja tässä on hyvin kuvaava se, että tää on siis huomiton rautatieristeys. Ja tätä häiritsevää liikennettä tässä aika paljon. Ja se on tosiaan se lakari on sitten, se on tuolla suunnassa nyt sitten. Eli tossa, niin kuin, missä äsken kuvattiin, niin se on niin kuin tuolla suunnassa. Ja tuolla näkee vähän noita numeroita muita kaikkia.